Ja näin hyvät naiset ja herrat, miesten SM-liigaa, Atlas Dicken herrliiga. Esittelemme joukkueen. Tervetuloa suoraan lähetykseen Atlas-kanavalle miesten SM-liigan käsipallootteluun, jossa kotijoukkueena ja isäntänä toimii Atlas Vantaalta ja vierailija Dicken viime kauden hopeajoukkue ja tämänhetkinen sarja ykkönen. Ja pikkuhiljaa joukkueet saapuvat areenalle ja suoritetaan pelaajaesittelyä yleisölle. Palataan joukkueiden kokoonpanoihin, varsinkin aloituskokoonpanoihin hetken kuluttua. Sarjatilanne siis tällä hetkellä on se, että Dickenillä 10 ottelusta 9 voittoa, 1 tappio ja sarja ykkösen paikka tällä hetkellä. Ja Atlas Vantaa kolmantena 11 ottelua, joista 6 voittoa, 1 tasapeli ja 13 pistettä. Joukkueet ovat kohdanneet jo tämän kauden liigassa kerran ja nimenomaan tällä Energia-areenalla, jossa kauden avauksessa Dicken oli selkeästi parempi maaleen 30-22. Vieressäni istuu ottelua kommentoimassa Atlas Vantaan pelaaja tällä hetkellä loukkaantumisten kirjoissa oleva Toni Aalto. Toni, minkälaista peliä odotat? No, toivottavasti tosi tasainen ja kahden taistelevan joukkueen välinen ottelu. Ja tosissaan tilanne on, että kotijoukkue on kärsinyt vähän loukkaantumisista ja Dicken on taas saanut vähän uusia pelaajia nyt takas loukkaantumisten piiristä, niin se voi tietysti vähän vaikuttaa, mutta uskon, että Atlas ainakin taistelee sen myötä vielä kahta kauheammin, että kova taistelu tulee. Mikä oma tilanteesi on? Tosiaan nyt toista ottelua jo sivussa. Mikä tilanne on? Joo, no periaatteessa kolmatta, kun oli tupla viikonloppu viime viikonloppuna, mutta hyvältä näyttää, että ei tässä nyt pitäisi kovinkaan kauan mennä. Viikko pari varmaan vielä huilitaan ja sitten mukana taas. Siinä esittelyssä kotijoukkue Atlas Vantaa ja Atlas pelaa tututusti sinisessä peliasussa, kun Dickenin tuttu väri on punainen. Ottelulla on myös aika paljon merkitystä jo tulevaan kevääseen, että tässä periaatteessa jo aika pitkälle ratkotaan jo jopa kakkos- ja kolmospaikkaa mahdollisesti, varsinkin kakkospaikkaa, että Dickeni ei missään nimessä saisi päästää nyt karkumatkalle. Joo, kyllä just näin, että tässä nyt niinku siitä sarjan kakkospaikasta, vaikka Dicken johtaakin, niin sarjaa Koksella puhtaalla pelillä ja muutama ottelu vähemmän pelanneena, niin rehellisyyden nimessä Dickenin kanssa siitä kamppaillaan, nyt on kyllä todella tärkeä sen kannalta, että saadaan pisteet ja sitten vielä vaikka kolmossijaakin ajatellen, niin olisi tärkeää, että ei päästetä sitä ainakaan karkuun, koska sitten on välierissä sit mahdollisuus päästä ehkä hieman helpommalla, kun ei tule Koks vastaan. Et kyllä tämä on tärkeä ottelu siltäkin kannalta. Siinä esittelyssä juuri ottelun tuomaripari Christian Westerlund, Jan Helander. Jos miettii omaa joukkuetta Atlasta tänään, niin ketä pelaajaa nostat esiin, että kenen ehdottomasti pitäisi onnistua tänään, jotta voitto olisi mahdollista? No, mun mielestä lähes tärkeintä on, että pelirakentajat Antoni Hellakoski ja Mik Vainik, kumpi siinä pelaakaan, niin pelaa koko ajan todella hyvällä teholla. Et on itse vaarallisia, rakentaa peliä, jokainen hyökkäys on sovittu. Ja sitten tietysti aina maalivahtipeli on tärkeässä osassa ja sitä kautta Sebastian Säkkiselle aukeaa niitä nopeita paikkoja.
kyllä niitä tarvitaan, helppoja maaleja muutama. Ja sitten muut pakit, niin jokaisen täytyy onnistua. Semmoinen tasainen suorittaminen. Varmasti joukkueen pelaaminen puolustuksessa ja hyökkäyksessä on aika isossa asiassa, mutta mitä Dickenin vaarallisimmat pelaajat? Joo, no kyllähän se on niinku siellä aloituksessa olevat kaikki, että selkeästi siellä on tosi hyvä aloituskokoonpano, pari hyvää vaihtopelaajaa vielä, mutta kyllä Benny Broman, Timmy Tour ja Filip Söderlund, joka on nyt tänä kautena noussut ihan toisiksi paras maalintekijä tällä hetkellä Dickenissä, että he on niinku hyökkäyksessä tosi vahvoja. Teemu Hertolan panos tulee puolustuspäässä sit esiin, että hän lukee sitä peliä, johtaa puolustusta, että siinä on niinku, kyllä ne niinku takapelaajat on ja laidat laittaa varmasti sitten nopeista maalit. Että. Ja näin olemme valmiit aloittamaan ottelua pikkuhiljaa. Dicken aloittaa ottelun kokoonpanolla, jossa laidoissa ovat vasemmalla Joakim Broman ja oikealla laidassa Anton Remi numero 28, takapelaajat 8 Timmy Tour, keskellä numero 2 Benny Broman ja oikealla 19 Filip Söderlund, joka tosiaan voi sanoa, että on Dickenin tämän syksyn kometta. Numero 7 Ben Weber nyt pallon kanssa ja maalissa aloittaa Mikael Mäkelä numero 41. Dickenin ensimmäinen hyökkäys käynnissä, ensimmäinen heittoratkaisu. Hyvin Atlas aloittaa puolustuksessa. Söderlundin yritys heti tuplattiin puolustuksessa aika hyvin liikutaan tällä hetkellä. Usein Dicken aloittaa niin, että ne pelaa jompaankumpaan laitaan ihan pienenkin kulmaan paikan, jotta meidän keskipuolustus joutuisi vähän levittämään. Nyt näin ei tapahdu. Joo, mutta kuitenkin puolustus leviää. 0-1 vierasjoukkueen avausmaalintekijä numero 2 Benny Broman. Atlaksen aloituskokoonpano puolestaan vasemmalla laidalla Heikki Laitinen, oikealla Sebastian Säkkinen. Takapelaajat vasemmalta 23 Milos Maksimovic, keskellä 26 Antoni Hellakoski, 13 Erkka Näntö ja viivalla Dragan Rakots. Ja maalissa tututusti Tuomas Laitinen. Ja Tuomas Laitisen veli Heikki Laitinen avaa taas Atlaksen maalitilin, näin peli 1-1, kun 1,5 minuuttia ottelun ensimmäistä erää käyty. Hyvin pelattu tilanne. Joo, ja siellä heti puolustuksessa oltiin aggressiivisesti hereillä, käydään vähän sörkkimässä, mikä on hyvä merkki, että ollaan hereillä. Nyt vaan puolustus pitää tiiviinä keskellä. Mitä luulet, onko ensimmäisen ottelun tappiosta, avauskierroksen tappiosta haettu pikkasen lisää niin kuin kipinää omaa pelaamiseen? Se oli oikeastaan aikamoista Dickenin näytöstä se peli. Joo, se oli tosi vaikea ylipäätään se alkukausi meille. Mä luulen, että se on aika pitkälle unohdettu ja ei sitä paljon tarvitse miettiä. Oi. Hienosti pelasi yhteen siinä. Kyllä, Maksimovicilla on hyvä paikka, mutta Mikael Mäkelä Dickenin maalissa vetää pidemmän korren. Hyvin kuitenkin Atlas juoksee alas puolustamaan ja pystyy estämään Dickenin nopea maalinteon. Dickenhän on ollut vuosikausia tunnettu siitä, että maaleja tehdään hyvällä prosentilla ja paljon nimenomaan vastahyökkäyksillä. Joo, kyllä iso osa maaleista tulee Dickenillä niin vastahyökkäyspelistä. Joko ihan suorin nopeilla tai toiseen aaltoon pelattuna. Tour keskellä nyt numero 8 ristiin Benny Bromanille. Söderlund haastaa 1 vastaan 1 tilanteeseen. Laitinen tulee ja pitää Söderlundin, joka tosiaan on ollut Dickenin syyskauden yllättäjä. Saanut paljon vastuuta loukkaantumisten ja välivuosien muodossa, mutta Timmy Tour tekee Dickenin toisen maalin. Ja tuttuukin tutummalla tavalla. Hyvä syöttöyritys Erkkanen sinne sisään juoksevalle Heikki Laitiselle. Dicken kuitenkin lukee tilanteen hyvin. Benny Broman, Timmy Tour. Ja 3-1. Numero 28 maajoukkueen rinkiinkin kuuluva Anton Remi. Joo, siellä oli helppo virhe hyökkäyspäässä ja
ei tultu ihan täydellä vauhdilla alas, niin Dicken rankaisee heti. No tämähän on se Dickenin tavara. Tämä on just nimenomaan se. Ja sama oli asemapelissä, niin heitot ei hyvin harvoin tulee hyppyheittoina, vaan just alakautta Timi Thur, Benny Brooma etsii sen pienenkin raon ja heti rankaisee. Eli tosi tiivis pitää olla. Siinä Antoni Hellakosken heitto menee ohi maalin ja näin Dicken tulee taas puanopealla. Timi Thur nyt oikealla. Kun huomataan, Dickenin pelaajat vaihtaa paljon paikkoja, kova tempo pallossa ja jaloissa koko aika. Selvästi pienikokoisempi joukkue joutuu käyttämään paljon jalkoja ja pallo saa kovaa kyytiä koko aika, jotta niitä maalintekopaikkoja saataisiin nimenomaan Atlaksen puolustuksen välistä. Dicken on kuitenkin aika heittovahva joukkue, vaikkei pituutta pelaajilla ole. Heittovoimaa kuitenkin löytyy, niin kuin tässä nähdään. Benny Broomanilta on erittäin hyvä heitto. Heittoja tulee tosi paljon, heittoja tulee paljon takaa, mutta ne tulee niinku matalalta. Et ei tule puhtaita hyppyheittoja tai tämmöisiä, mihin ollaan ehkä käsikentällä paljon totuttu. Niin miten vaikeaa se on puolustaa? No kyllähän niin kuin näkee, niin kyllä se on tosi vaikeaa, kun ne tulee tuolta kainaloalta, jalkojen välistä melkein tuolta niinku pienistä tiloista. Siis se on tosi vaikea blokkaa pois. Ne on niin nopeita heittoja ja ne voi tulla vähän miltä korkeudelta vaan. He tekee sen todella taitavasti. Pallon menetys Atlakselle ja näin Dickenillä mahdollisuus lisätä johtoa, joka on jo 4-1 5 minuutin pelin jälkeen. Thur jälleen oikealla, Söderlund keskellä, Benny Broman, Joakim Broman ja näin peli rauhoitetaan. Ja Dickenillä nyt viivapelaajan paikalla Teemu Hertola. Paikkoja vaihdetaan, Thur tulee keskelle tekemään peliä, Söderlund siirtyy oikealle. Ennen kuin taas paikat lähtevät vähän vaihtoon ja kiertoon, Jokke Broman tulee sisälle. Timi Thur ja nopea heitto. Siitä ison pelaajan edestä ja kyllä ei tossa oikeastaan mitään muuta lääkettä, kun pitäisi käydä kiinni. Tuosta niinku Dragan tekee emävirheen jo siinä, että kun pienempi pelaaja tulee, niin hän ottaa askeleen taaksepäin ja antaa tilan. Näin. Nopealle pelaajalle katsoo, että missä se paikka on, mistä mahtuu heittämään. Kun olisi pitänyt käydä kippuun vaan. Näin Atlas on pakotettu jo aikaisessa vaiheessa ensimmäiseen aikalisään, kun pelikello näyttää 5 minuuttia 46 sekuntia Dickenin johtaessa 5-1. Aika ehkä odottamaton alku, ainakin jos miettii kotijoukkuetta. Kyllä, en olisi ihan tällaista alkua odottanut. Odotin totta kai, että Dicken tulee kovaa, mutta en sitä, että ihan tällainen hurrikaani olisi käynnissä. Isosti johtuu kyllä Atlaksen nyt heikosta puolustamisesta ja isot välit tuolla keskellä, mistä väleistä tulee koko ajan sit heittoja. Ja Dicken liikuttaa palloa toki todella hyvin ja saa isot puolustajat vähän liikkeelle, mutta ne välit ei saisi kasvaa noin isoiksi. Sieltä saman tien tulee rankaisu sitten. Ja nyt jo 5 kertaa. No 1 on tullut nopeasta, mutta muuten on kaikki ihan perus Dicken heittoja. Näin aikalisät pidetty ja uudet ohjeet jaettu ja ensimmäinen hyökkäys varmaan osoittaa sen, että mitä Atlaksen aikalisällä on hyökkäykseen painotettu. Maksimovic on nyt keskellä, Antoni Hellakoski mennyt sinne vasemmalle, muuten kokoonpano pysyy ennallaan. Maksimovic hakee heittoa tolpan kautta väärälle puolelle, näin Dickenin sivurajaheitto, Mäkelä käynnistää nopeasti. Benny Broman haastaa vasemmalta, Söderlund keskellä. Ei heitä, vaan pallo saa kyytiä oikein kunnolla, kunnes Benny Broman rauhoittaa tilanteen. Joo, siinä oli ihan hyvä heitto ja heittopaikka Milosilla, mutta osui nyt tolppaan. Mitä luulet, paljon Atlaksen puolelta puhuttu siitä ottelusta otteluun, että leveämpi penkki on vahvuus. Tässä ottelussa varmasti se voi olla vahvuus, vaikka jonkin verran loukkaantumisia on. Joo, kyllähän se on ollut meille niinku vahvuus, että ollaan pystytty kierrättää ja on tuoreet jalat koko ajan kentällä. Ehkä nyt sitä ei kannata liikaa painottaa kuitenkaan tällaisessa ottelussa. Dickenin pelaajat on tottunut pelaa 60 minuuttia joka ottelussa melkein. He hyvin vähän vaihtopenkkiä käyttää, et se on heille ihan normaalia pelata kuudella hyvin pitkälti niitä pelejä. Että ei ehkä Dickenia vastaan ole samalla tavalla etu. Tietysti pitää löytää se oikea kuusikko sitten Atlakselta sit leveämmästä materiaalista. Mutta. Totta. Ja siinä Atlas kaventaa 2-5
ulkomaalaisvahvistuksien hienon kuvion päätteeksi. Dragan Bragots kaventaa 2-5. Dicken hyökkää. Tuur pyörittää, Broman hakee heittoa. Tuomas Laitinen torjuu. Bragots ottaa reboundin. Atlas tulee nopealla. Erkka-Näntö muuttaa, hukkaa pallon. Ja nyt on isosti tilaa Dickeniltä. 5 vastaan 3 hyökkäys Dickenille, jonka Joakim Broman päättää varmasti maaliin ja tilanne 2-6 vierasjoukkue Dickenin johdoksi. Ja aikaisemmasta tilanteesta Dickenille varoitus, jonka sai Filip Söderlund. Maksimovic jatkaa keskellä, Nääntö. Bragots olisi ollut viivalla hyvin vapaana. Laitinen laidasta ja kaventaa 3-6. No, siinä Laitisen toinen maali, hyvä, että Laitisella on nyt heitto kunnossa, että vähän on ollut semmoista pientä epävarmuutta heittämisessä muutamassa viimeisessä pelissä, ei oikein tullut paikkoja ja nyt näyttää taas kulkeva. Hyvä näin. Muutenkin vähän enemmän niitä laitapelaajia maaleja tullut Atlakselle nimenomaan tänne oikealle Sebastian Säkkisen ja Filip Forsströmin puolelle. Joo, kyllä. Leveyttä kaivataan ehdottomasti. Kyllä. No niistä oikean puolen maaleista iso osa tulee nopeilla vastahyökkäyksillä. Et vasemmalla kun Heikki puolustaa kakkosta, niin ei ihan samalla tavalla pääse niihin nopeisiin, vaikka nopea kaveri onkin. Nääntö, Ellakoski, Maksimovic ja Mäkelä torjuu, vapaa heitto kuitenkin Atlakselle ja Atlaksen hyökkäyksellä jatketaan. Hetken kuluttua ensimmäinen 10-minuuttinen pelattu ja vierasjoukkue johtaa edelleen ottelua 6-3. Nääntö putoo viivalle. Ellakoski, Maksimovic pyörittää peliä. Maksimovic heittää. Puolustus torjuu ja Mäkelä helposti liimaa pallon ja lähettää pallon taas hyökkäyspäähän. Benny Broman tulee yksin loppuun asti ja heittää. Tuomas Laitinen torjuu, avaa nopeen, mutta Joakim Broman katkaisee sen ja pelastaa pallon joukkueelle ja Dicken rauhoittaa peliä. Ottaa vaihteeksi rauhallisemman asemapelihyökkäyksen. Ja taas uudet kuviot lähtee pyörimään. Hyvin vauhdikkaasti ottelu kuitenkin alkanut kummankin joukkueen osalta. Ehkä suurin ero on ollut pienissä pallon menetyksissä, mitä Atlaksella on ollut hyökkäyspäässä, kunnes Benny Broman sitten lähestulkoon omasta vauhdista lähtee tekemään tulosta, jonka Heikki Laitinen kuittaa heti toisessa päässä. Heikki Laitinen aloittanut ottelun erittäin hyvin, jo 3. maali. Kaikki joukkueen 4 maalista 3 tehtyä ja erittäin hyvä ja vahva alku Heikki Laitisen. Joo, niin äsken jo mainittiin. Joo, nyt täytyisi muu joukkue ottaa samanlaista niin kuin tahtotilaa kuin Heikillä on. Et Heikki selvästi tossakin pieni tila, halusi vaan tehdä sen maali, sytyttää joukkuetta. Nyt pakit pelaa aika passiivista peliä tällä hetkellä hyökkäyksessä. Ja hyvin. Benny Broman löytää Teemu Hertola viivalta. Ja näin taas Dickenin johto 4 maalia. Katsotaan kauan se kestää. Heikki Laitinen, Erkka-Näntö. Ja viedään loppuun asti. 7 metrin heitto ja 2 minuutin ulosajo vielä Dickenille. Joakim Broman sitä kärsimään. Ihmettelystä huolimatta. Joo, no siinä tilanteessa olisi ehkä keltainen kortti riittänyt, ettei nyt varsinaisesti mitenkään törkeästi ottanut. Että rankkari oikein, keltainen kortti olisi mun mielestä riittänyt. Erkka-Näntö, Mikael Mäkelä vastakkain. Ja Erkka-Näntö kaventaa 5-8 7 metrin heitosta. Ja lisäksi siis Dicken seuraavat 2 minuuttia vajaa lukuisena. Erkka jatkaa hyviä rankkareita, viime viikon loppunakin niin jokainen heitto meni maaliin, että 6-7 rankkari 2 pelissä ja kaikki maaliin. Hyvä näin. Dicken vaihtaa vasempaan laitaan Thomas Holfastin. Joakim Broman siis vasemmasta laidasta 2 minuutin ulosajolle, Holfast tilalle. Tuur, Söderlund, Broman, muut pelaajat Dickenin alivoimalla. Tuur heittää, Laitinen torjuu. Laitinen hieman rauhoittaa, jotta Atlas pääsee pyörittämään rauhassa ylivoimaa. Nyt on tärkeä paikka rankaista heti ylivoimalla. Joo, kyllä tässä nyt 1-2 maalia pitäisi saada kurottua, niin olisi taas peli ihan
tasan. Että Maksimovic, Laitinen. vähän... Tällä kertaa Laitinen ei löydä paikkaa. Nääntö. Helakoski, Maksimovic. Uudestaan yritetään Laitiselle. Helakoski hakee omaa ratkaisua, jonka Dickenin puolustusmuuri torjuu. Ja viimeisenä vielä Mäkelä pelaa pallon päädystä yli ja näin pallo Dickenille. Ja Dicken taas pääsee kuluttamaan alivoimasekunteja. Alivoimaa jäljellä vielä tasan puoli minuuttia. Ja ainoastaan rankkarista 7 metrin heitosta Atlas pystynyt ylivoiman aikana maalin tekemään. Söderlund, Thor. Rauhassa Dicken hakee. Saa vapaa heiton aikaiseksi ja näin ne viimeisetkin sekunnit kuluvat alivoimapelaamisesta. Ei ihan mennyt nappiin tää ylivoima. Ei, siinä ylivoimalla niin haettiin ihan hyvä ensimmäinen ratkaisu. Vähän syöttölaitaa jäi onnettomaksi ja sen jälkeen oltiin liian lähellä puolustusta. Niin... Ja Söderlund hakee oman reboundin vielä. Alivoimalla pelaava joukkue. Joo, hienosti taistelin kyllä pallon siinä itselleen. Että meni kaveri ohi vaan ottaa reboundin ja pallon häkkiin. Siinä olisi pitänyt olla vähän enemmän kovuutta taas. Siinä taisi joku pelaaja Atlaksen puolustuksesta lähteä jo vaihtoon. Joo, oli jo niinku... Et vähän turhan aikaisin lopetettiin kyllä pelaaminen. No, peli 5-9. Joukkuet tasalukuiset. Säkkinen laidasta yrittää etukulmasta, mutta Mikael Mäkelä laittaa jalan eteen. Hyvin luettu tilanne maalivahdilta. Joo, todella hyvin pelattu Antonilta pallo laitaa, mutta nyt ei uppo. Benny Broman hakee omaa ratkaisua Maksimovicin ja Erkkanäinen välistä. Kuitenkin vapaaheitolla jatketaan. Tuomas Holpaas jatkaa laidassa, vaikka Joakim Bromanin jäähyaikaan jo ummessa. Dickenillä siis jälleen 6 pelaajaa kentällä. Benny Broman heitto ja Tuomas Laitinen saa käden väliin. Helakoski yrittää säkkistä, pelaa vapaaksi nopeassa. Dicken kuitenkin saa sen poikki. Samaten Erkkanääntö pysäyttää Dickenin nopeen. Dicken tulee kuitenkin uudestaan. Söderlund, Hertola ja Nääntö hyvin pysäyttää Hertolan yritykset. Näin vapaa heitto Dickenille. Joo, siinä Erkka teki tosi hyvää työtä. Ensin pysäytti Dickenin nopeen vastaisku ja sitten juoksi hyvin alas ja esti viivalta maalin. Tosi hyvää työtä. Ja maltilla Dicken rakentaa. Jälleen haetaan Hertolaa. Tällä kertaa Benny Broman pelaa Hertolan vapaaksi ja siitä sitten samasta tilanteesta jäähy Atlakselle Jyri Lujanen kärsimään 2 minuutin ulosajoa. Ja siitä tilanteesta myös Dickenille 7 metrin heitto, jota menee heittämään Timi Thor. Joo, tänään näköjään keltaisilla korteilla varoitella, että heitetään suoraan kakkoseen. Sama, jos toisesta päästä tuli, niin kyllä toikin sitten oli kakkonen, ei sen puolen. Lähellä oli Tuomas Laitisen torjunta, mutta vain lähellä jalan kautta Timi Thor lisää Dickenin johdon jo 5 maaliin. Ja nyt pelattu myös puolet ensimmäisestä erästä. Nikko Kinos on nyt Nikko Kinos tulee pelaa alivoimaa. Varmaan sanottu, että hakee vähän vapaaheittoa ja haastoa enemmän. Mitä on nyt hyvin pallo liikkuu Atlaksella tällä hetkellä. No, Antoni Helakoski otettu erikoisvartiointi ja jälleen Maksimovicin veto tolpan kautta ohi. Vähän huonoa tuuriakin on. Joo, milloin se pitäisi saada nyt maaliin, niin sitten se alkaa rullaa, että hän tarvii sen itseluottamus boostin tohon noin, että pari onnistumista, niin sitten piti mainita, että se itseluottamus nimenomaan, että hänen kohdallaan se on erittäin tärkeää tällä hetkellä. Joo, kyllä. Kyllä mä näen vähän samaa siinä heittämisessä kuin itselläkin usein, että sitten kun kulkee, niin sitten se kulkee, ja sitten kun ei, niin tuntuu, että ei mikään onnistu. Oi, mikä syöttö Benny Bromanilta, mutta vähintään yhtä hieno torjunta Tuomas Laitiselta. Joo, Tuomakselle ei ole tullut helppoja vetoja. Ei missään nimessä. On tärkeää, että hänkin saa pari torjuntaa nyt tähän. Hyvä rako otettu torjunta Dicken tosiaan ylivoimalla ja Atlas alivoimalla. Missään nimessä kotijoukkue ei saa päästää Dickenia lisää karkumatkalle, vaan päinvastoin pitäisi jo alivoimalla tehdä vähän kavennusta. Kinos, numero 3. Pallo oikein mukaan, se on hyvin tilaa haastaa. Dicken puolustaa kuitenkin hyvin ylivoimalla.
Atlaksen on vaikea löytää maalintekopaikkaa, kunnes Heikki Laitinen, kukas muukaan, tekee 4. henkilökohtaisen maalinsa, Atlaksen 6. ja kaventaa alivoimalla 60. Joo, siinä Nikko pelasi tosi hyvin tonne vasempaan laitaan ylisyötä. Vähän Dickeni pelaaja kyllä nukkuu. Nyt on Atlas täysilukuinen myös. No, nyt tulee se kortti. Oli tuomareen kortit kuitenkin mukana näköjään. Vähän hetken aikaa luulin jo, että ne on unohtunut. Mutta 7 metrin heitto kuitenkin Dickenille, eli mahdollisuus lisätä taas se johto siihen 5 maaliin. Ja jälleen Timi Tuura asettuu heittämään ja Tuomas Laitinen Atlaksen maalissa. Tällä kertaa Laitinen korjaa potin. Hyvä. Nyt Tuomaksella pari torjuntaa tästä putkeen hyvistä paikoista. Niin se tästä lähtee vielä. Kyllä varmasti, ja hienosti Laitisen veljekset pitää Atlasta tällä hetkellä pelissä mukana. Heikki Laitinen tekee maalit ja Tuomas Laitinen estää Dickenin maalit. Joo, mutta kyllä se on kova työ sit 2 Laitisella koko matsia hoitaa. Kyllä tässä nyt tarvitaan vähän muidenkin apuja. Ehdottomasti. Dicken kuitenkin nyt tuntuu, että Dicken on iskenyt vähän leveämmällä materiaalilla, ehdottomasti. Joo, kyllä. Mutta tilanne 60 ja peliä pelattu vasta ensimmäistä puoliaikaa, kohta 18 minuuttia. Käsipallossa tilanteet ja johtoasemat vaihtuu tiuhaan tahtiin. 4 maalin ero ei ole vielä yhtään mitään tässä vaiheessa. Söderlund hakee vapaaheiton joukkueelle. Heikki jäi vähän jälkeen, mutta onneksi sitten ei tarvinnut repiä kuitenkaan. Ja Mick Weinig tullut kentälle, puolustaa laidassa nyt numero 9. Turn hämäheitolla, Remi viivarikko. Lisäksi Laitinen olisi torjunut sen heiton. Nyt Atlas tulee nopealla Kinos yksin ja askeleita. Siinä oli vähän askeleita. Hyvä yritys muuten, mutta pallo olisi käyttänyt maassa, niin olisi sama lopputulos silti ollut. Hienosti pääsi sieltä läpi. Varoitus nyt Atlakselle, Milos Maksimovic. Toinen kortti Atlakselle. Ben Weber tippuu viivapelaajan paikalle, näin Dicken pelaa 2 takapelaajalla. Ja Benny Bruman löytää Ben Weberin viivalta ja näin Atlaksen Dickenin johto, jälleen se 5 maalia. Ja Mick Weinig tosiaan pyörittää Atlaksen peliä numero 9. Nikko Kinos putoo ottamaan mustelmia. Maksimovic vie tilanteen loppuun asti, mutta tuomareiden pilli soi ennen heittoa. Näin siitä varoitus Dickenille, 13 Ben Weber ja vapaa heitto Atlakselle. Joo, Dicken on saanut nyt Ben Weberin takas ja selkeästi tonne, no molempiin päihin, mutta hyökkäyksessä niin nyt tuo tosi paljon vaarallisuutta myös viivapelaamiseen. Että Dicken ei ole kauheasti tee viivalta normaalisti maaleja, mutta silloin kun Weber on kentällä, niin hän tekee tosi hyvin tilaa sinne itselleen ja muille myös. Että hyvin pyörii Atlaksen pallo, mutta heittopaikka ei löydy, kunnes Milos Maksimovic löytää läheltä heittopaikan ja kaventaa 7-11. Joo, nyt Milos sai vähän hankalasti paikasta pallo pussiin, se on tosi hyvä asia. Tuomareilla oli jo käsi nousemassa ylös ajanpelun merkiksi. Kyllä. Et vähän taas niin mennään vähän liian lähelle tonne muuriin, että ei saada sitä palloa rullaamaan kunnolla ja Dickenin pelaajia kunnon liikkeelle, vaan pyöritään niiden edessä, niin Dicken on vahva silloin. No niin. Nyt torjutaan, Atlaksen keskipuolustus torjuu Benny Brumanin heittoyrityksen ja nimenomaan Milos Maksimovic oli taas siinä edessä. Joo, siinä nähtiin ehkä miksi Dicken niin paljon ihan tavallisia hyppyheittoja harrastaa, vaan enemmän sieltä väleistä. Että Söderlund pyörii vasemmalla, löytää kuin löytääkin Ben Weberin. Hieman onnekkaastikin, mutta kaikki lasketaan ja jälleen se Dickenin ero 5 maalissa. Joo, mutta siinä Weber taas tosi hyvin pelasi käsillä puolustajaa pois ja teki itselleen sen tarvittavan tilan. Ja siellä
sai hyvän paikan vielä. Ben Weber, yksi niistä lukuisista Dickenin miesten maajoukkueen edustajista. Dickenillähän näitä maajoukkueen edustajia tällä hetkellä löytyy lukuisia Atlaksen nollaa vastaan. Kertoo se sitten mistä tahansa, mutta joka tapauksessa. Niin no Tuomas Laitinen on ringissä ollut mukana, mutta kenttäpelaajista jo ei ole tainnut nyt muutama vuotta ketään kävästäkään siellä. Vielä naisten ottelu kello 14, miesten ottelu kello 17 ja 19.15. Ykkösdivisioona Akatemia Espoo I. Kinos aloittaa jo vasemmalta, Maksimovic rauhoittaa, Vainik tippuu viivalle, Kinos ei pääse heittämään, Vainik tulee takaisin pakin paikalle ja Dickenin on helppo puolustaa ja pysäyttää Atlaksen peli. Tuomareilla taas käsi ylhäällä Maksimovic ja taas Maksimovic tekee maalin. No niin, nyt Maksimovic alkaa löytää heittoa ja pitää se etäisyyden sellaisena, että hänen ei päästä kiinni. Tota vetoa on aika vaikea blokata, se lähtee todella korkealta. Että hänen pitäisi vaan pystyä pelaamaan se vähän kauempana muurista ja ottaa ne heitot oikealta etäisyydeltä. Varsinkaan kun Dickenin puolustus ei ole mikään hirveän kookas, että sieltä kuitenkin puuttuu Joona Hertola esimerkiksi, mikä voisi tuoda sitä pituutta paljon. Ja Max Knuts, ketä istuu vaan penkissä, verkkarit päällä, ei ole mukana edes puolustamassa. Ja Knuts, Weber on puolustanut tuossa kakkosena, eli keskipuolustus on suhteellisen lyhyt. Teemu tietysti lukee peliä äärettömän hyvin, mutta jos ei iholle pääse siinä heittotilanteessa, niin kyllä jää blokkaamisessa helposti kakkoseksi. Ehdottomasti. Täytyisi vaan, no siellä valmentaja huutaakin etäisyyttä. Että. Jani Kivinen tullut sinne Atlaksen vasempaan laitaan. On vähän vaikeita pelaamista. Pitäisi nyt vaan malttaa, etsiä se hyvä paikka ja sitten ratkaista. Tulee liian nopeita ratkaisuja. Maksimovic jatkaa keskellä. Pelaa hyvin Vainikille, Vainik Kiviselle. Ja Atlas taas maalin päähän. Tällä kertaa vasemmasta laidasta. 9-12, numero 18 Jani Kivinen. No, siinä nyt vasemmasta laidasta on tullut ihan kiitettävästi maaleja. On, ja hienosti pallo rullasi. Ja Miikka antoi hyvän syötön vielä, taisi selän takaa sen kiapauttaa tonne Janille laitaan. Niin. Hienosti pelattu. Kyllä, Dickenin hyökkäys, tuttu 9 metrin kolmikko jatkaa, nyt palautuspallo ja Laitisen torjunnan kautta nyt oli Nikko vähän Atlakselle, mutta läheltä piti tilannekin selvitetään. Vainik, Maksimovic, Rakots ja Mikael Mäkelä. Hieno torjunta Mäkelältä, hieno yhdistelmä Atlakseltakin, mutta Mäkelä oli parempi. Söderlund. Siinä vähän epäonnistui syöttöä Atlaksen onneksi. Olisi ollut aika paljon tilaa tuolla laidassa. Kyllä, ja nyt Dickenin valmentaja Björn Monberg ottaa joukkueelleensa ensimmäisen aikalisän. 24 minuuttia pelattu ja vierasjoukkue Dicken johtaa Vantaan Energia-areenalla 12-9. Joo, peli on nyt niinku tasoittunut selkeästi se alun jälkeen, että Atlas on päässyt mukaan pelaa peliin. Et sieltä ei ole tullut enää niitä samanlaisia heittoja, mitä 5 ensimmäisestä maalista Dickenillä oli 4. Nyt on saatu vähän tiiviimmäksi sitä pakkaa keskellä. Nyt Dicken on Weberin myötä sitten tonne viivalle saanut paljon pelattua. Et se pitää nyt saada vielä. Takaheitot on saatu hyvin pois, ei ole enää tullut sieltä väleistä heittoja. Ja kyllä se kuitenkin on niinku se ykkösasia, että saadaan niinku Tuuri ja Benni niinku heidän heitot sieltä niinku poimittua, ettei pääse tekemään omia vahvuuksia. Et viivalta mä en kuitenkaan usko, että hän nyt koko pelin ratkaisee sitten. Näin taas Valdar Nudla näköjään tulee kentälle. Pitkästä olkapää vammasta ja sen toipumisesta pelikuntoon päässyt Valdar Nordla, joka on Atlaksen valmentaja Martin Nordlan veli. Muuten Dicken jatkaa tutulla kokoonpanolla. Joakim Broman palannut sinne vasempaan laitaan. Joo.
maali Dickenille. Tuli 7 metrin heitto tuli. Anteeksi. Ja 2 minuutin ulosajo. Draganille 2 minuutin ulosajo. Dragan Goc, 2 minuutin ulosajo. Eli 3. ulosajo Atlakselle jo ottelun ensimmäiseen erään ja 7 metrin heitto Dickenille. Edellisen Tuomas Laitinen torjui. Nyt Tuomas Holfast kokeilemaan. Ja Holfast laittaa pallon maaliin. Siirtää Dickenin 13-9 johtoon. Joo, siinä oli Nordland hyvä sisääntulo. Ensimmäinen hyökkäys ja toiseksi viivaksi ja sieltä vähän tilaa ja pilkku ja 2 järjestettiin. Valderhan on pelannut Virossa paljon viivapelaajana. Martinin kanssa muodosti aikamoisen tutkaparin silloin. Kyllä. Muistan monta peliä vastakkain pelanneena, että ne pelit ratkaisi. Jos... Kinos ajaa vapaaheiton Atlakselle, näin kulutetaan alivoimasekunteja. Vainik, Kinos, Säkkinen, Maksimovic ja Jani Kivinen muodostavat alivoima-viisikon. Tuomareilla käsi ylhäällä, Kinos heittää, Mäkelä torjuu pallon sivurajasta yli. Joo, siinä oli vähän pakotettu heittopaikka. Kivinen jatkaa pallon joukkueelle. Vielä vajaa minuutti alivoimaa. Ja Maksimovic pelaa tilanteen loppuun asti. Dickenin puolustus ei. Siitä vielä varoitus Benny Brumanille. Eli alivoimamaali Atlakselle, tärkeä kavennusmaali. Tilanne 10-13. Ja Milos nyt 3 maalia melkein putkeen, että ja näin 4 alkaa mies lämpenee. Niin varmasti kotiyleisö jaksaa. Kohta saadaan viettää sitten puoli aikaa. Nyt kättä yhteen ja rumpu paukkumaan. Tuur hakee vastakkaiselle puolelle. Läpiajopaikkaa, hyvin liikkuu Atlaksen alivoimapuolustus. Vielä muutama sekunti Atlaksella alivoimaa jäljellä. Benny Bruman hakee Ben Weberia ja jaha. Jos tuomarit näyttää, että tuossa oli hyökkäjä sisäpuolella, niin sehän pitäisi olla pallo toiseen suuntaan. Joo, mutta nyt siitä tuli... Okei, jäähy Nikko Kinokselle. Tuomareista Jan Helander huomasi Kinoksen rikkeen. Näin tilannetta jatketaan Dickenin vapaaheitolla ja Atlakselle heti perään. Toinen ulosajo tällä kertaa Nikko Kinos kärsimään. Se on Atlaksen jo 4. tälle ekalle jaksolle. Dickenillä ainoastaan 1 2 minuutin rangaistus. Ja ero siis tällä hetkellä Dickenille 3 maalia ja 3,5 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Joo, se oli vähän inhottavaa paikkaa tullut jäähyä, että siinä varmasti oli jonkinnäköinen repiminen kyllä. Kyllä, että meni vähän tilanne ohi, että mitä siinä todellisuudessa tapahtui. Mutta tällä hetkellä kuitenkin alivoimista huolimatta, niin Atlas pelaa tällä hetkellä parempaa peliä vastustajansa nähden ja ero kaventuu koko aika, olla alivoimalla tai tasakentällisellä. Joo, kyllä. Se on usein alivoimalla, sitten tuo liike löytyy. Ja nyt Nick Vainik kaventaa ero jo 2 maaliin. Ja jälleen alivoimamaali. Joo, siinä Mick käytti sitä omaa parasta puolta, että nopea suunnanmuutos ja haasto ja loppuun asti paino tilanteen. Että Mikko on pelannut tällä kaudella todella hyvin niin kuin, ja tehnyt semmoista uutta nousua vaikeiden aikojen jälkeen. Tuomas Laitinen pelastaa jälleen tämän tilanteen. Hyvin Dicken pelaa ylivoimakuvion Timi Tuurille, mutta Tuomas Laitinen tulee sen verran vastaan, että Tuurilla oli vaikea saada pallo ohi. Ja näin 45 sekuntia Atlaksella tätä alivoimaa jäljellä. Tuleeko jälleen kavennus? Vainik, Maksimovic. Vainik, Maksimovic, Säkkinen välillä pallon kanssa. Vapaa heitto Atlakselle. Ja käynnistävät ensimmäisen puolen 2 viimeistä minuuttia. Första halvlekens 2 sista minuuttia igång. Nyt tuomareilla käsi ylhäällä. Kivinen heittää ja pallo maaliin. Jälleen alivoimamaali Atlakselle. Ja eroa enää 1 maali
Dickenin hyväksi, eli tilanne 13-12, kun peliaikaa on jäljellä ensimmäistä erää, 1,5 minuuttia. Ja Atlas täysilukuinen. Joo, katsotaan tuleeko Atlas toiseen erään 5 vai 6 pelaajalla, kun koko ajan ollaan saatu kiinni sillä, että ollaan alivoimalle. No nyt oli kyllä Tuurilla semmoset harhautukset. Että kyllä, mutta taas 6-6 vasta. Kyllä. Että Dickenin ylivoimalla niin on sitten pelannut vähän eri tavalla, että sieltä ei tullut haastoa, vaan yritetty pelaa niin sanottuja varmoja paikkoja. Tuuri näyttää vähän loukkaava selkäänsä siinä samalla. Se tietysti on Dickenille erittäin huono asia. Kyllä, joo, taisi vähän venähtää siinä. Mutta joka tapauksessa minuutti ensimmäistä erää jäljellä. Dicken johtaa 14-12. Atlas päässyt taas hyvin peliin mukaan. Maksimovic hakee heittoa. Mäkelä pysäyttää sen pallon ja samalla rauhoittaa. Tuomarit laittaa pelin poikki, ajan poikki vähäksi aikaa. Kunnes sitten taas peli käynnissä ja vajaa minuutti siis ensimmäistä erää jäljellä. Siinä oli Milosilla semmoinen paikka, mikä hänen täytyy käyttää, kun tulee, että etäisyydestä heitto. Weber pallon kanssa. Benny Bruman tulee keskelle, nyt putoo Nordla sisään. Söderlund. Ja Söderlundin heitto tuo tuloksen 15 maalin joukkueelle. 3 maalin johto. Peliaikaa vielä 20 sekuntia jäljellä ensimmäistä erää. Nyt on Atlaksen syytä pelaa rauhassa tämä tilanne. Joo, jottei Dickenille ainakaan tule paikkoja. Siinä oli taas perisynti, että siihen heittää vastaan, niin kantapäät päässä seistiin kädet ylhäällä, vaikka oli iso puolustaja, niin ei yritetty käydä kiinni. Ja Dragan Vragoc kaventaa ensimmäisen erän loppuun numeroiksi 13-15, vaikka peli on käynnissä, niin aikaa loppu. Ja siirrymme näin puoliajalle vierasjoukkueen 2 maalin johdossa ja mennään tästä ensiksi pelaajahaastatteluun ja palataan sitten ennen toisen erän alkua taas tähän studioon. Kiitos.